5, 4, 3, 2, 1, hanaa! Yes, näin! Ja sitten lähtee tiukka vasen. Käännä. Ja menee hienosti, hyvä. Veto vaan. Pökkä isompia pökäliä, yes. Ja sitten kääntää oikeaa. Anna mennä vaan väännöllä. Hienosti kääntää, yes, hyvä. Ja veto siitä vaan. Pökkä kolmonen vaan. Yes. Ja siitä lähtee loiva vasen ylhäälle menee. Anna mennä vaan. Hyvä, anna mennä vaan. Ja nypyn ylittää täys. Täys tämäkin hyppy vielä. Ja sitten käännän siitä tiukempi on. Tiukka on. Ja pökkä isompi pykälä vaan. Noin, hyvä. Ja loiva on jollekin oikea siitä. Ja siitä lähtee vasen oikea yhdistelmä. Menee siitä hienosti, hyvä. Ja oikealla heität siitä. Noin. Ja tähän haet sieltä vähän vasemmalle. Heität linkkuun siihen, taitat sen ja sisälle keulaa, jes, hyvä. Ja tästä vasempi tiukka on. Ja menee. Noin, ja loiva menee sitten vasemmalle, anna mennä vaan. Ja sitten lähtee loiva oikea, ei oo paha, käännä vaan. Ja tästä lähtee tiukka vasen, tiukkaan. Käännä lisää, jes. Vetoja, ja pökkä kolmonen ja sitten vain, noin. Ja vetoja pökkää vai seuraa pökällä, kun tähän voimaa on kyllä ne mahtavasti. Ja sitten lähtee vaan, aina mennä vaan, hyvä. Ja sitten oikea kääntää. Nyt hae tämän oikealta vähän täältä. Ja käännä vasemmalle jo. Noin, ja sitten oikea sisällä vaan, keulo vain sisällä. Pökkää isompi pykälä vain jauho tyhjää. Ja alamäki menee täys. Anna mennä vaan. Ei mitään. Auton alusta toimii hienosti. Tässä ei oo mitään sanomista muuta kuin ne renkais. Joo. Nuo jokkispyörät on ihan hyvä tuolla nyt tämmöseen saadaan vähän tuntumaan tähän hommaan, mutta kyllä tässä nyt mun mielestä voi kyllä tätä ajella. Ei tämä nyt huonosta ainakaan sulle oo. Joo. Mutta ne lähtöjä ei enää odota sitä kytkintä nussikassia. Väännöllä menee tämä, väännöllä vaan. Käy keulaa sisälle. Hyvä Sami, näin! Nyt pökkää kolmonen vaan, pökkää kolmonen, se etenee. Hyvä, yes! Tämä on loiva tästä, nämä on ylämäki. Käännä vaan. Petoja vaan. Hyvä. Ja nyt pyyli täys vielä. Anna mennä täys vaan vielä. Ja tämä menee vielä täys. Ja sitten jarrulle. No niin, ja kääntyy. Kääntyy vasenta tiukkaan. Hyvä. Pökkää vaan seuraava pökälää. Anna mennä vaan. Näin. Ja sitten ylitte. Anna mennä vaan. Yes. Hyvä. Vehkeet linkkuu ja keulo sisälle. Hyvä. Ja vasen on tiukka siitä. Keulaa sisälle vaan ja tarjoat sinne. Hyvä. Ja pökkää seuraava pökälää vaan. Tämäkin on loiva, ei tämä on paha, ne mennä vaan. Ja sitten tästä näin tiukka vasen on. Käännä siitä, hyvä pito oli tuossa, noin urahan. Ja sitten loiva oikea, menee. Nyt pannaan kello käyntiin. Ja tämä on pitkä oikea, pitkä, anna mennä vaan loppuun asti, anna mennä loppuun asti vaan. Ja tämä haetaan oikealta ja keulaa sisälle sitten. Ja käännä jo. Näin justiin, nyt Sami menee oikealla lailla. Petoja! Näin, ja tämä on loiva tämä alamäki. Tämä on loiva, anna mennä vaan. Etenee kyllä, kun voimaa on jo vääntöön. Ja tämä haet tästä vähän ja käännä keula sisälle ja vetoja vaan. Nyt oikealla raudalla tatsilla menee siitä. Nyppy täys. Ja tämä nyppy täys vielä. Loivaksi siitä vaan keula vai sisälle. Noin, ja tästä lähtee sitten tämä helpompi ja näin päin. Ja sitten vasen keula sisälle vaan. Ja sitten oikea perähä. Ja käännä vaan, heitä vaan. Yes, hyvä. Ja sitten otat vähän vasenta, haet linkkuun vain se vehkeet sinne ja keula sisälle. Nyt tultiin myöhässä. Se oikea, vähän tiukempi on, mutta menee vain kolmosella vielä. Ja tästä tiukka jarrutus ja vasen kääntyy hienosti keula sinne sisälle. Yes, hyvä Sami. Näin justiin. Ja tämä menee loivana pitkänä. Anna mennä vaan. Yes. Vähän vielä pitemmälle saanut tulla tämä näin, mutta kun ei uskalla luottaa noihin renkaisiin. Käännä vain linkkuun jo. Käännä jo. Näin. Nyt on peperöi sitten. Käännä jo. Nyt tulee näin justiin. Se hyppää. Niin. Ja siitä kakkosella menemään. Kanna mennä vaan. Väännöllä vaan. Hyvä. Yes. Pökkä kolmonen vaan. Niin, ja tyhjää. Noin. Etenee. Pökkä vaan seuraa pykälää. Hyvä. Ja loiva oikea. Tästä menee ylämäkeen. Noin. Nyt tuli oikealla altsilla tämä. Ja sitten vasen menee siitä. Sen kakkonen ja vehkeet linkkuun. Käännä vaan. Niin. On vähän renkaat huot. Onko yhtään nastoinnissa pyörissä? On jäänyt pari piikkiä, mutta ei niillä kyllä mitään tee. Ei teekään. Ja sitten anna mennä pidemmälle tämä. Anna mennä pidemmälle. Ja nyt jarrulle. Jäi justiin.